Sitten meidän tarvitsisi vähän varmaan kuulostella, miten nuoret näkee osallisuutensa, vaikuttamismahdollisuutensa. Mutta mä ajattelin, että videon kautta me varmaan päästään tähän aiheeseen ensin. Moikka! Olen siis Juhakosken Katariina, tuun tuolta Mikkelistä, 18-vuotias abiturientti ja... Ja mä olen Edwin Arnruth, mäkin tulen tuolta Mikkelistä, olen abiturientti samoin kuin Katariina. Meitä pyydettiin tänne pitää puheenvuoro vähän siitä, että mitä me ajatellaan nuorisovaikuttamisesta, mitä me ajatellaan nuorten osallisuudesta. Mulla ja Edwinillä on molemmilla ollut tosi ihana mahdollisuus päästä vaikuttamaan nuorten asioihin jo muutaman vuoden. Ja siitä on muodostunut aika paljon omia näkemyksiä ja omia kantoja. Ja toivottavasti saadaan nyt tässä vähän tuotua teille esille niitä, että mitä me ajatellaan ja vähän, mitä me tavoitellaan. Tuossa äsken näytetyllä videolla me tehtiin tosissaan Etelä-Savon Lapen kanssa tuommoinen video, missä nuoret sai kertoa omia terveisiään päättäjille. Ja se jo aika hyvin kuvastaa, että nuorilla on tosi paljon sanottavaa. Nuorilla olisi tosi paljon mielipiteitä ja nuoret haluaisivat olla mukana siinä päätöksenteossa. Ja nyt me halutaan vähän valaista meidän näkemyksiä siitä, että miten se yhteiskunta esimerkiksi voisi olla vielä vastaanottavaisempi. Mä koen, että siinä on semmoinen tosi suuri ristiriita ja ajatus siitä, että ketään ei kuitenkaan kiinnosta, niin se ei tarkoita sitä, että tai se nimenomaan tarkoittaa sitä, että ketään ei kiinnosta. Päättäjät ajattelee, että ei nuoria kiinnosta, että eihän ne nuoret ole missään aktiivisia ja ei ne nyt tässä taaskaan ole tässä sanomassa. Ja nuoret taas ajattelee, että no ei niitä päättäjiä kiinnosta, että mitä me sanotaan. Ja se on vähän semmoinen, että se niinku tyssää molemmista päistä se juttu. Mutta se ristiriita on nimenomaan siinä se ongelma. Ja siihen meidän pitäisi päästä vaikuttamaan. Ja lopulta se tuntuu tosi yksinkertaiselta, että no jos me vaan kerrotaan siitä, niin sittenhän se pitäisi ratkaistua. Siinä olisi jo ihan niin kuin tosi selkeä ratkaisu, mutta onko se kuitenkaan niin helppoa? Meillä on aika iso ennakkoluuloisuus niin kuin molemmilla päättäjillä ja nuorilla toisiamme kohtaan. Ja siihen ennakkoluuloisuuteen meidän pitäisi päästä vaikuttamaan. Koska meillä kaikilla kuitenkin on sama tavoite siihen, että nuoret voisivat vaikuttaa. Siihen, että me voitaisiin kaikki vaikuttaa yhdessä ja tehdä siitä yhteiskunnasta meidän kaikkien näköinen. Koska me kaikki haluttaisiin, että se oikeasti voisi olla hyvä se yhteiskunta. Ja se, että se on hyvä, niin se tarkoittaa sitä, että se on muodostunut meistä kaikista. Ja se, että me tosiaan päästään tästä ennakkoluuloisuudesta eroon, niin meidän kannattaa niin kuin ensin varsinkin niin kuin päättäjien näkökulmasta lähteä miettimään sitä asiaa. Ja ensimmäisenä mä haluaisin tuoda niin kuin sen esille, että lapsi ymmärtää, lapsi ja nuori ymmärtää sen, milloin sitä kuunnellaan. Me tuolla Etelä-Savon lavaseminaarissa me katsottiin video, jossa oli lapsia kertomassa meille vähän kuuntelemisesta. Ja sen tärkeintä antia oli se, että siinä jo 7-vuotias Alvaro osasi kyllä hyvin kertoa sen ja analysoida sitä, että milloin sitä kuunnellaan. Ja se taito ei muuten katoa, että mä pystyn niin kuin itsekin aina arvioimaan ihan tänäkin päivänä, mä pystyn arvioimaan sitä, että kuunnellaanko sitä, kun mä puhun. Ja ikävä kyllä mä oon joutunut monta kertaa huomaamaan sen, että mun sanomisia, niitä sivutetaan sen perusteella, että mä oon niin nuori, mä en mukamassa tiedä asioista ja mä en osaa ajatella niitä asioita tarpeeksi laajasti. Mutta mun täytyy kuitenkin kertoa se fakta, että asia ei todellakaan ole niin. Nuorilla on tosi paljon sanottavaa ja se ei ole semmoista tyhjänpäivästä sanottavaa, semmoista liipalaapaa, että musta on kiva olla koulussa ja käydä liikkatunneilla. Ja että matikka on tyhmää, se ei ole sellaista sanottavaa, vaan nuoret ne oikeasti, ne on kiinnostuneita asioista. Ne lukee lehtiä ja uutisia tosi paljon, ne ajattelee asioita kokonaisvaltaisesti ja loogisesti.
Ja se, että nuoria ei kuunnella, niin se on ennen kaikkea potentiaalin poisheittämistä. Meillä ei ole siinä pelkästään ehkä ongelmana se kuunteleminen. Se on meillä kaikkien tekemä virhe, että me ei kuunnella toisiamme. Otetaan siihen se ennakkoluulu, että ei tuota toista kuitenkaan kiinnosta, mitä mä sanon, eikä sitten kuunnellakaan tai vaivauduta sanomaan sitä ääneen niitä omia ajatuksia. Mutta siinä on myös tietty rakenteellinen ongelma. Mä oon itse meidän Mikkelin nuorisovaltuuston puheenjohtaja ja on sitäkin kautta päässyt tavallaan kunnan vaikuttamiseen mukaan ja kunnan päätöksentekoon. Mutta se ehkä, meillä on Mikkelissä hirveän hyvä asema. Meillä on paljon paikkoja lautakunnissa ja mä pääsen itse edustamaan meitä meidän kaupunginvaltuuston kokouksiin. Ja sillä tavalla meillä on niin kuin hyvä asema. Mutta se, että mulla on siellä puhe- ja läsnäolo-oikeus, mutta ei sitä äänioikeutta, niin se asettaa meidät jo tiettyyn eriarvoiseen asemaan, jolla on tosi suuri merkitys niille nuorille. Toki se on iso juttu, että mä saan puhua siellä valtuustossa ja saan tuoda se meidän ääneen sille, mutta ei olla vielä siellä, mihin meidän pitäisi ehkä päästä. Ja niin kuin tässä Edvina toi esille, niin nuori tunnistaa, milloin sitä kuunnellaan ja milloin sitä oikeasti kuunnellaan. Ja sillä on tosi suuri merkitys siihen motivaatioon, että haluuko se nuori tuoda esille omaa näkemystään, tai haluuko se, että se nyt kertoo tässä sen, että miltä siitä tuntuu. Ja myös siinä on semmoinen ongelma, että jos mä pääsen puhumaan sinne kaupunginvaltuustoon, niin siellä on sit mä, eikä kaikki Mikkelin nuoret. Ja se on myös tosi iso ongelma, se että se päätöksenteko ja sen äänen kuuluminen jää vaan muutamalle nuorelle. Vaikka siinä kuuluisi olla niin helppoa ja yleistä ja avointa, että ihan kuka vaan nuori voisi olla osana sitä päätöksentekoa. Ja se on taas joka ikisen meidän vastuu, että me voidaan tehdä siitä päätöksenteosta niin avointa ja myös niin kivaa ja siistiä, että se kiinnostaa tehdä. Ja se, että meidän tosiaan pitäisi löytää niin kuin avaimia tähän ratkaisuun. Se, että ensinnäkin siihen, että ketään ei kiinnosta, ja sitten näihin rakenteellisiin ongelmiin, että ne kaikkien nuorten ääni ei tule kuuluviin sen nuorisovaltuuston kautta. Ja mä ainakin näen tämän asian niin, että tämä maakuntauudistus, tämä, jos mikä niin kuin tarjoaa sille mahdollisuuksia, että me voidaan tarjota nuorille semmoisia uudenlaisia vaikuttamispaikkoja. Ja tuossa äskeisellä videolla mä itse olin kirjoittanut sinne lappuun, että jokainen nuori on asiantuntija. Jokainen nuori oikeasti tietää sen, mikä niiden arjessa on hyvää ja mikä huonoa. Ja kyllä niillä on myös halu muuttaa niitä asioita. Ja sen takia, että nuorella on se halu ja se tieto tavallaan, että mitä pitäisi muuttaa, niin sillä pitäisi olla myös se mahdollisuus vaikuttaa siihen asiaan. Ja tämmöisiä niin kuin ihan arkisia asioita, mihin nuori niin kuin haluaisi vaikuttaa, se voi olla vaikka terveydenhoitajien määrä siellä koulussa. Tämä on mietityttänyt paljon meitä meidän lukiossa. Tai sitten se voi olla semmoinen kysymys esimerkiksi, että kun remontoidaan liikuntatiloja tai rakennetaan uusia jonnekin kaupunkiin, niin kyllä nuoria kuuluisi kuulla siinä asiassa, koska ne on nuoret, jotka niitä tosi paljon käyttää. Ja jotka niin kuin haluaa niitä käyttää, niin kuuluisi olla just niin kuin niitä varten. Ja se, että nuoren tosiaan pitäisi pystyä ensinnäkin vaikuttamaan siinä omassa lähipiirissään, siinä mikä on oikeasti sen lähellä. Että se ei niin kuin pitäisi aloittaa mistään sote-uudistuksesta, vaan se pitäisi aloittaa niistä asioista, mitkä on sitä nuorta lähellä. Koska jos se tekee sen vaikka harrastelijaryhmien kautta ja saa vaikutettua siihen, että millainen liikuntatila rakennetaan, niin se ajaa silloin myös sen koko yhteisön etua. Edvin kertoi, että se laittoi omaan lappuunsa, että kaikki nuoret on asiantuntijoita. Mä laitoin omaan lappuuni, että politiikkakasvatus. Ja sitten mä sain siitä jälkeenpäin palautetta, että ootko tosissaan politiikkakasvatus, mitä? Ja sitten mun piti vähän selostaa sitä, että mitä mä sillä hain. Sitä, että jokainen meidän nuori voisi kasvaa siihen, että sillä sen äänellä on merkitystä. Sillä, ettei enää kuulisi sitä meidän nuorten keskuudesta koko ajan, että ei kiinnosta. Ei voisi vähempää kiinnostaa. Niin se on tosi harmillista kuulla, koska meitä pitäisi kiinnostaa, koska tulevaisuudessa me eletään niissä paikoissa, mitä me nyt luodaan, mitä me kaikki luodaan, niin tulevaisuudessa me ja meidän lapset eletään niissä, niin totta kai meitä kuuluisi kiinnostaa. Ja sitä mä haen sillä politiikkakasvatussanalla. Ja niin kuin toin tuossa aikaisemmin esille, niin olen aika paljon saanut tehdä sitä nuorisovaikuttamista. Ja viime keväänä kuntavaaleissakin olin kuntavaalikampanjoimassa, itse en päässyt ehdolle, koska olin vielä ollut 18-vuotias. Mutta paljon sitäkin kovemmin tein sitä nuorten ehdokkaiden kampanjointia. Ja sitten nuorilta tuli palautetta, että
Oletko kattu oikeasti sitä mieltä, että ne nuoret on valmiita menee sinne kaupunginvaltuustoon ja tekee niitä päätöksiä, niitä budjettiarvoista, että oletko oikeasti sitä mieltä? Ja sitten mä olin ihan silleen, että mitä sä nyt selität siinä, että ei se ole se tavoite. Ei se tavoite ole se siinä, että me saataisiin nuoria vaikuttaa ja se, että me saataisiin nuoria päättäjiä, että siellä olisi vaan ne nuoret päättämässä. Vaan se, että siellä olisi myös ne nuoret päättämässä yhdessä. Koska silloin siitä tulee värikästä ja hyvää. Silloin meidänkin Mikkelin kaltaisella kaupungilla voisi olla oikeasti tosi hyvännäköinen tulevaisuus. Ja me voitaisiin oikeasti kehittää sitä kaupunkia. Ja luoda siihen sitä kestävää kehitystä, että nyt me opetetaan niille meidän nuorille. Me opetetaan toisille nuorille ja te opetatte meille. Että tätä se on. Tässä sä pääset mukaan tähän vaikuttamiseen. Sillä tavalla, että 50 vuoden päästä meillä on vielä niitä vaikuttajia, niitä kuntapäättäjiä siellä mestoilla. Ja mun mielestä myös politiikan kuulostaa olla paljon vastaanottavampaa. Tällä hetkellä se meidän kuntapäättäminen ei ehkä ole kauhean mediaseksikästä. Siitä ei ehkä kauheasti nuorille avoimesti tiedoteta, että hei, heitettäisiin jollekin Facebookiin nuorten palstoille, että tämmöinen kuntapäätös me nyt tehtiin tänään. Okei, jos mä googlaan mikkeli.fi, mä löydän ne pöytäkirjat sieltä. Mutta minkä takia me ei voitaisiin lähteä oikeasti rakentaa sitä mielenkiintoisempaa ja avoimempaa? Okei, joo, siinä me nostetaan nuoria vähän semmoiselle erityiselle pallille, että no nyt tehdään tästä nuoren näköistä. Mutta jos se on se keino, miten me saadaan niitä nuoria mukaan siihen päättämiseen, niin silloin mun mielestä meidän kuuluu ottaa se askel. Niin, tämä kaikki tosiaan vaatii tosi paljon sitä vastavuoroisuutta, että mitä päättäjien pitää tehdä ja mitä nuorten taas pitää tehdä tässä näin. Mutta niin kuin tärkein niin kuin asia, mikä tässä pitää huomata, on se mun mielestä ainakin, että nuoria oikeasti kiinnostaa. Mä poimin tähän yhden lehtiotsikon, minkä mä luin Hesarista pari viikkoa sitten. Se meni näin, että mikä nykynuorin on mennyt? Politiikka kiinnostaa aiempaa enemmän ja seinien töhriminen vähemmän, kertoo tuore tutkimus. Ja se, että nuoria kiinnostaa, niin se olisi niin kuin nyt just se merkki, että pitäisi tulla siinä asiassa vastaan. Ja sille kiinnostukselle, sille pitäisi antaa jotain konkreettista tekemistä, että se ei niin kuin jäisi pelkästään kiinnostuksen tasolle, vaan siitä oikeasti tulisi aikaansaamisia. Ja tämä vaatii sen, että politiikassa tulisi jonkinlainen muutos, ja se vaatii sen, että tulisi uudenlaisia vaikuttamisjärjestelmiä. Ja semmoiset monitasoiset vaikuttamisjärjestelmät, missä nuori pystyy aloittamaan just siitä omasta lähipiiristään. Semmoinen, mikä on sitä lähellä ja missä se pystyy huomaamaan ne oikeat vaikutukset, mitkä sillä vaikuttamisella on. Ja sen jälkeen, kun sille tulee tutuksi vaikuttamistyö, niin sen on paljon helpompi jatkaa siitä semmoiseen niin kuin koko kunnan tasoisen päätöksentekoon ja siihen, mitä sitten voidaan tehdä vaikka valtakunnan tasolla. Se nuorten tulevaisuus tosiaan niin kuin rakennetaan jo tänään, ihan niin kuin Katarina sanoi. Ja sen takia nuorilla kuuluisi olla se aito mahdollisuus vaikuttaa siihen, koska se on kuitenkin meidän tulevaisuus, mitä me nytkin ollaan tekemässä. Ja se ei ole todellakaan hyvä tilanne, että meidän pitää jatkuvasti kysyä siitä nuoren äänestä, vaan se pitäisi olla niin, että se tulee automaattisesti esiin. Ja sillä, kun nuori on mukana siellä päätöksenteossa, niin sitä ei tarvitse erikseen kysyä, kun se vaan tulee sieltä ihan automaattisesti. Että se nuoren ääni voi kuulua kysymättäkin, kunhan se kanava on vaan säädetty ihan oikeaksi. Se, että tällä hetkellä kun puhutaankin siitä, että nyt me tuodaan nuoret päättäjien luokse tai tuodaan päättäjät nuorten luokse, niin me koetaan, että siinä on semmoinen pieni erhe, että vähän niin kuin koetetaan vaan liimata ne kaksi juttua yhteen. Tässä on sinulle päättäjälle nyt nuori, kommunikoikaa. Niin se on just sitä, mikä ehkä tuntuu nopealta ja hyvältä, mutta se ei tuota sitä, mitä sillä haetaan. Se tuottaa ehkä sen yksittäisen kannan siihen, että no mitä sä nyt haluaisit, että tälle sun koululle tehtäisiin. Paljonhan semmoisia juttuja on, että päättäjät käy kysymässä nuorilta, että mikä teitä nyt kiinnostaa tai mitä te haluaisitte. Mutta siinä vähän niin kuin vaan liimataan ne kaksi asiaa yhteen, eikä oikeasti sulauteta niitä yhteen. Ne asiathan pitäisi ommella yhteen, kutoa yhteen, että ne vois oikeasti muodostaa semmoisen kokonaisuuden ja ne vois oikeasti hyötyä tosissaan siitä toisesta. Ja sehän on se tavoite, mitä tässä pyritään. Ja siihen pitää lähteä, se ei ole nopeeta, se ei ole ollenkaan yhtä nopeeta kuin se liimaaminen. Mutta se on lopulta paljon tuloksekkaampaa
sillä saadaan paljon parempia tuloksia ja sillä saadaan ne nuoret ja päättäjät oikeasti yhteen ja oikeasti kommunikoimaan. Ja sitä me toivottaisiin, että lähdettäisiin enemmän harjoittamaan, vaikka se onkin työlämpää. Tässä oli varmaan meidän puheenvuoro. Kiitos. Kiitoksia.